Luomme nyt PowerPoint-esityksen. PowerPoint-ohjelma löytyy täältä Microsoft Office-kansion sisällä. Tästä voit valita jonkun teeman tai, kuten minä, aloitan ihan tyhjästä esityksestä. PowerPoint näyttää suurimmaksi osaksi Wordiltä. Tässä on hyvin paljon yhteisiä työkaluja. Tähän näkymään tulee pienoiskuvia jokaisesta diasta. Ja tässä on itse dia, jota pääset muokkaamaan. Voit lisätä dioja eri tavalla. Voit klikata uusi dia-nappia. Voit lisätä Enter-napilla. Ja voit mennä tähän näyttötilaan. Ja kun klikkaa sitä, näkymä vaihtuu. Jos käytät jäsenystilaa, on aika helppoa järjestellä koko sisältöä. Voit ensin aloittaa kirjoittamalla otsikot. Enter-napilla lisään uuden dian. Tämän jälkeen voit halutessa vaihtaa järjestystä aika yksinkertaisesti. Voin lisätä aineistoa ja tekstiä, sanoja tähän valmiiseen tekstikenttään, tai voin tehdä sen myös täällä. Jos sinulla on jo paljon tuotettua tekstiä, mitä olet käyttänyt opetuksessa, voit sitä käyttää edelleenkin. Tässä alhaalla on nimittäin kenttä omia muistiinpanojasi varten. Eli tänne voit lisätä omia merkintöjä, ja tässä voisi oikeastaan olla koko luennon suunnittelukin. Tämä alue ei tule näkyviin opiskelijoille tai oppilaille, vaan ainoastaan tämä. Aloitusnauhassa ja lisänauhassa on miltei samat toiminnot kuin Wordissa. Rakennenauhassa näet näitä erilaisia teemoja, ja jokaisella teemalla on sitten eri valintoja. Jos et jostain väripaletista tykkää, voit täältä valita jonkun toisen. Siirtymä tarkoittaa sitä, miltä näyttää, kun siirrytään diasta toiseen. Animaatiot tarkoittavat taas sitä, että esimerkiksi ranskalaiset viivat voivat tulla yksi kerrallaan näkyviin. Olen kuitenkin sitä mieltä, että kuulijan kannalta on parempi, jos näkee kokonaisuuden. Diaesitysnauhaan tulemme palaamaan myöhemmin. Näytä nauhassa näet eri näkymiä. Voit käyttää dialajittelunäkymää, jos haluat järjestää diojasi uudelleen. Ja muistiinpanosivu näyttää tältä. Eli jos sinulla on näitä omia muistiinpanoja ja haluat tulostaa muistiinpanoja, sivut tulevat näkymään tältä. Eli näet sen dian, jotka oppilaat näkevät. Ja tässä näet näitä omia merkintöjäsi. Haluan nyt parantaa tätä esitystä ja lisään tänne kuvia, jota olen hakenut Pixabaysta. Kun lisään kuvia, valitsen lisää nauha ja valitsen kuvat. Ja tässä ensimmäisessä julkaise. Käytän metaforina tätä näyttämistä.
Nyt tämä kuva peittää osan tästä tekstistä. Ja aina kun näin tapahtuu, minun pitää oikeaklikata ja valitsen vie taakse. Tällöin nämä tekstikentät tulevat tämän kuvan yläpuolelle. Otan seuraavan kuvan ja voin tässä muuttaa asettelua. Eli jos en halua käyttää tätä otsikko- ja sisältöasettelua, voin valita tyhjän. Tässä käytän taas toista kuvaa. Ja tässä teksti jäi taas kuvan alle, joten valitsen kuvan, oikeaklikkaan ja vien taakse. Voin päättää tämän esityksen kertaamalla kaikkia asioita. Ja silloin kaikki muistuu ehkä paremmin mieleen, jos käytän näitä vähän hauskoja kuvia sen sijaan, että näitä ranskalaisia viivoja on aivan liian monta muistettavaksi.